Takkitesti ja sporttipalttoa ja pro-palttoa molempiin. 21 pihalla pakkasta. Koirat on ollut autossa hetken aikaa, että päästiin tänne metsään, niin katsotaan paljon nyt on autossa olon jälkeen sporttipalttoolla eli ohuemmalla takilla niin lämpötila tuolta koiran selästä. No 15,7 astetta ennen lenkille lähtö. Sitten verrataan paksumpaan pro-palttooseen, eli Vikellä on ollut sepäällä autossa. Jopa 20 sisällä autossa olon jälkeen. Hyvin alkaa ainakin oma naama jäätyä täällä pikkuhiljaa. Onko vilponen? Onko vilponen? Ei oo yhtään vilponen. Sitten otetaan ulkolämpötilat lenkin jälkeen kaikista koirista takin pinnasta. Pitäisi olla noin -20, niin silloin se kertoo, että takki ei ole päästänyt koirasta lämpöä läpi, niin kuin onkin. Kaikilla. Vikke, tuossa vietän. Hyvä, otetaan Vikke sustakin. Noin. Se on noin se -20 kaikilla koirilla. Ja sitten katsotaan takin sisältä sama lämpötila. Eli nyt katsotaan sporttipalttoot ensin, eli ohuemmat takit. Vainulla. Plussaa 2 astetta, vähän reilu. Ensin sitten heti laski tietenkin, kun kylmää ilmaa siihen pääsi, mutta noin 2 astetta plussaa. Plussan puolella on pysynyt näinkin kylmässä kelissä. Vertailun vuoksi katsotaan pro-palttoa, eli paksumpi takki on ollut Vikellä, että mikä siellä on sitten lämpötila sisäpuolella. Siellä on 13,6 astetta plussan puolella. Eli mitä meidän testi kertoi? Ensinnäkin me saatiin toistettua suhteellisen samalla noin -20 pakkaskelillä tämä testi. Pro-palttoollahan otettiin jo aiemmin. Oli tasan sama se reilu 13 tai noin 13 plussaa tämmöisen puolen tunnin kävelyn jälkeen. Ja nyt kun saatiin sporttipalttoa ohuempi takki mukaan siihen, niin nähtiin, että sekin pitää jopa tämmöisellä kelillä. Joko siellä vähän plussan puolella se pari astetta tai sitten varmasti koirasta riippuen ja vauhdista riippuen, niin siellä noin nollan kieppeillä. Ja todellakin sporttipalttookin on paljon muuta kuin pelkkä sadetakki, eli se myös oikeasti pitää sen kylmän ilman ulkona. Ja jos koiralla on omaa turkkia paljon ja on erityisen aktiivinen ja kuumaverinen tyyppi, niin sporttipalttoollakin pärjää tosi hyvin jopa ihan kylmissä talviolosuhteissa.